Moikka kaikille! Tervetuloa tänne Vubu TV:n kanavan pariin. Nyt pelataan kauhupeliä nimeltään Horror Elevator. Vanha tuttu peli, mä oon pelannut tätä aikaisemminkin pari kertaa. Tossa vilahtaa nopeasti nuo ohjeet, mitä tässä pitää tehdä. Eli mapit vaihtuu tässä näin ja sun pitää selviytyä aina mapista ulos elossa. Ja tietenkin tässä on aina eri hirviöt kyseessä. Lähdetään heti pelaamaan, katsotaan kuinka mun käy. Ei muuta kuin astutaan hissiin, eli tossa. Okei, siellä on näköjään rundi käynnissä. In meanwhile, mä kattelen mitä täältä saa. Hei, täällä on tämmösiä chestejä. Mä saan avattu täältä nyt tämmösen, katsotaan mitä täältä tulee. Jännitys tiivistyy. Oh, mä saan, jes, mä saan tämmösen taskulampun. Otetaan heti toi käyttöön. Tuolla alhaalla näköjään vilahtikin, että you have unlocked flashlight, joten otetaan tommonen. Katsotaan, mikä toi on. Oi, magenta! Siistin näköinen. Tästä tulee tämmönen pinkki valo. Mä oon jo ihan fiiliksissä tästä pelkästä taskulampusta, mut hei, mennään tänne näin. Ei, nyt toi mun selän takana! Eikä, näittekö sitten tossa? Tossa mä menen se ohi äkkiä. Okei, tässä ei tuu hyvin käymään. Itepähän kerjäsin. Nyt se on tuo takana. Me hakee noin äkkiä tuot takaanta. Nää pitää kerää siis täältä. Ei! No niin justiinsa, tallas vielä päälle on siinä ja kans. Mä en tiedä mikä ton nimi on ton mustan hahmon, mutta otetaan tuolta takaisin toi uudelleen. Mä lähden uudelleen kokeilemaan tätä, kun tää on meidän menossa tässä. Okei, no mä en tiedä, voiko näistä oikeasti selviytyy. Voi, jos se ei osu niihin. Back in the elevator, mä oon takaisin täällä hississä. Katsotaan mihin me pysähdytään seuraavaksi. Mikä on seuraava kerros? Mikä täällä on? Jason! Jason on täällä, se ei liiku, mut hirveen dramaattinen musiikki. Nyt se lähti liikkeelle, nyt se lähti liikkeelle. Okay. Jason ei tiedä kenet se valkkaa, nyt se valkkas ton. No niin, mä menen äkkiä hissille. Tuo aina välillä pysähtyy näköjään tuo hahmo. Nyt se tulee hissiin kohti. Mitä? Tuohonko se jäi? Jason, sun pitää liikkuu metri tänne päin, niin sä pääset. Okei, ehkä mä lähden nyt hissistä. Tai mä jään tähän Oi! Oi! Jason on tehokas, vaikkei se edes käänny. Katsotaan, miten tässä käy. Mä jään tähän tarkoituksella. Liikkuuko se enää? Oi, kattokaa, toi menee härnää sitä. Oh no! Kattokaa, mitä se teki. Ei tää ollut naurun asia yhtään. Kattokaa nyt tota Jasonia. Okei, se yrittää, sen jalka polkee jo. No niin, mennään sisään. Se oli siinä. Seuraava kerros. Mikä on seuraava kerros? Nyt nää laskee dramaattisesti nää lukemat täällä näin. Katsotaan mihin me päädytään. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tuomio on koittanut. Okei, tää on tää Fredin pizzeria. Tästä sen verran, että mä tiedän mihin ei kannata mennä ja se on tohon ruutulattialle, ei kantsi mennä. Näkyyks mitään? Nyt kuuluu ääntä. Mä en liiku tästä mihinkään, paitsi ehkä vähän, sen vois vähän kurkkaa. Kattokaa tota. Se on täällä. Hello? Let's celebrate. Okei. Okay. Juhlat loppu lyhyen. Okei. Okay. Mä sanoin, että ei kannata mennä sinne ruutulattialle. Mut mä tulin itse tänne näin, koska nyt ei enää mitään vaaraa. Okei, mä jäin hissistä pois. No, mä pysyn varmaan lapyhän hengeltä tässä nyt kiinni sitten. Hei, kattokaas, tuo näkyy joku toinen mappi. Mikäs toi oikein on? Onks toi se Teletapin se hautausmaa, mä en tiedä. Okei, tuo nyt joku sohi ihan viimeistä päivää. Se ilmeisesti haluu tuot hissistä. Okei, nyt tultiin seuraavaa. Tää on vanha kunnon SCP-mappi. Tän mä muistan. Ja toi ei oo kiva. Mä mietin just tässä, että mihin mä menen. Mä menen tähän näin. Mä yritän selviytyä tässä palikas. Tosta lähtee semmonen mehiläispesä nää, niin mä en tiedä mihin mä menisin. Mä menkään tohon palikkaan. Mä menen tähän näin. Tähän se ei varmaan tuu. Uskokaa tai älkää. Saatte nähdä, niin se ei tuu tähän. Nyt se lähti ihan just liikkeelle. Se yltyy. Kattokaa. Ei! Täh! Okei, se tuli just tähän. Kaikista nurkista, minkä mä valkkasin väärän. Paitsi, että mä en tiedä säästiks toi ketään. Mä menen uudelleen. Kokeillaan. Okei. Ei sit. Ei tää säästänyt ketään. Tää on kaikista pahin näistä monstereista.
Mä menen uudelleen. Okei, nyt se loppukin. Se lysti loppu lyhyen. Mennään seuraavaan, katsotaan mikä sieltä tulee. Tää on oikeesti, tää on niin paras peli. Aa, se tuli uudestaan. Okei, nyt mä pääsen uudelleen kokeilemaan onnea. Niin nyt mä en mekkää tohon sen viereen, vai menisinkö? Mä menen siihen palikkaan, katsotaas. Aa, mukavasti surisee jo tuossa korvan vieressä. Katsotaan, kivat läikät täällä lattioissa. Okei, mä en tiedä mihin nämä muut pelaajat meni, mutta... Mä yritän selviytyä yksin tässä näin. On täällä vielä muitakin. No niin, nyt. Oh no, oh no. Mä arvasin, että se tulee heti tohon noin tohon alapuolelle. Katsotaan, jos mä menen ton... Okei, ei! No, mun ei olisi pitänyt... Mun ei olisi pitänyt liikahtaa. Ei, ei tuolta voi selviytyä, ei mitenkään. Mennään seuraavaan. Katsotaan selviksi. Aha, Jeff the Killer on täällä. Vanha tuttu kaveri. Kenen kaveri? Ei ehkä mun on. Okei, nyt se tulee sieltä, nyt se tulee. Hei, okei, pääsi. Ei. Uudestaan. Kattokaa, onnistuin kesyttää tämän Jeffin. Pysyy hetken aikaa ainakin paikallaan. Niin kauan, kun sitä ei ärsytetä. Okei, toi pelaaja meni aika läheltä, katsotaan. Okei, sen taakse ei kannata mennä. Nyt tuo tulee toinen, nyt tuo tulee toinen. Mitäs tekee? Ei, eikä, ei, mä en ehtinyt enää liikkuu. Okei, mitä tästä opimme? Älä mene noiden pään päälle, mutta ei malta. Mä menen nyt uudelleen tonne hissiin. Ja, tää on tää teletappi, mutta hei, nyt mä menen tässä välissä taas kattoo, saaks mä avattu täältä uuden chestin. Onko se tulossa sieltä? Niin, pakko katsoa vähän. Oi, nyt se tuli tänne, näin. Ei, okei, no nyt ei ole enää mitään merkitystä. En ehtinyt reagoida mitenkään. Tässä pitää olla nopea. Katsotaan tää näin nyt tässä välissä. Elikkä tosta. Tänne on tullut jotain uutta. Okei, nyt lähtee auki. Mitä mä saan? Oh, toinen taskulamppu. Mikä se ero tässä on nyt siihen toiseen? Aa, tässä on punainen valotusluki. Eli toi. Mä oon aina halunnut tällaisen. Flashlight red. Noni. Okei, nyt lähti taas. Jännitysmusiikin kautta mä jäin taas tähän ulkopuolelle. Ja... Okei, mitä nää tekee? Nää laittaa tän taskulampun läpi musta. Kiva. Noni, seuraava mappi. Okei, tää on taas täällä. No niin, nyt toi on vissiin jäänyt jumittamaan. Me uudelleen. Ja tähän katsotaan, jos mä selviäisin nytte. Okei, kohta se lähtee. Katsotaan, mitä se puuhaa siellä. Ai, siellä kokeillaan ihan uutta tekniikkaa. Mennään suoraan sen pään päälle. Mitenhän tossa tulee käymään? Olisi pitänyt itsekin testata. Toi on parasta. Oh no no, okei. Ei siinä hyvin käynyt. Toi on niin vikkelä. No, ei mullekaan kyllä käynyt. Onko tää turva? Oli se joo. Niin kauan kuin se oli turva. Siinä ei varmaan käynyt kellekään hyvin tossa noin. Mut hei, nyt on uusi mappi jälleen. Nyt ollaan Viemärissä. Ja mä taidan tietää, kuka tää tulee. Mä luulen, että se on It. Elikkä siis Pennywise. Mukava pelle. Viettää aikaa Viemäreissä. Oh no, nyt se tulee tosta sivusta. Ei. Mitä? Mä pääsin sen pään päälle. Okei, nyt se virnuilee tossa alapuolella. Nyt mä en saa liikkuu. XD. Niinpä. Mä laitan tänne näin, että tää on mun toinen friendi. Oh no, okei, ei. Ei ois pitänyt laittaa. Mä just rupesin miettimään, että onks mä selviytynyt yhdestäkään, niin... En ole ihan varma, mä en ole laskenut, en ole pysynyt laskuissa mukana, mutta nyt täältä tulee taas ne mustat hahmot. Ja ne oli aika pahat kyllä. Mä yritän mennä sen pään päälle seisoo, jos mä pääsen. Katsotaan, onkohan ne täällä. Oi, siinä. No, oi. Okei, nyt mä yritän hyppää tuohon. Noni, nyt mä pääsin tähän. Se, että mitä järkeä tässä on, niin ei yhtään mitään. Eikä nyt mä tipahdin siitä, ei. Okei, nyt mä en tuu selviin. Näitä on kaksi. Nyt mä yritän hyppää. Yes. Noni. Okei. Nyt jos mä en liikahdakaan, niin mä voin ehkä selvitä. Mä oon ihan tosissani täällä näin. Ja... Ei mitä, tää nää meni ihan siis osiksi nää muut nyt tässä näin.
Mä luulen, että mulle käy toi ihan sama juttu. Kohtalo on sinetöity. Pystyykö tässä kitkuttaa loppuun saakka? Mä en tiedä. Katsotaan. Oi, oi, oi! Selvisiks mä tosta? Taisin muuten selvitä. Ihan tsäkällä kyllä. En olisi arvannut, että tosta voi selvitä edes ylipäänsä. Mut hei, siellä kysytään, että kuka on sun toinen friend Woobis? Eikä. Miksi mä ton kirjoitin? Mä vastaan tänne, että Pennywise ja Jeff. Okei, mä laitan tänne varmuuden vuoksi vielä XD:n siltä varalta, että tätä ei tajuta. Okei, se on nyt siinä. No niin, mennään seuraavaan. Eli täällä on nyt sitten seuraava. Mikäs tää on? Tää on joku huone. Ei näytä hirveän hyvältä. Kuka siellä on? Chucky! Tuo oli Chucky! Chucky on jo ovella. Okei, nyt jäi ovi selälleen. Nyt pitäisi laittaa ovi kiinni. Chucky, ei! Ei, ei, ei! Joo, Chucky ei kuuntele puhetta. Sieltä se jatko matkaa. Okei, mennään seuraavaan mappiin. Taas ollaan viemärissä, elikäs Pelle on täällä kanssamme jossakin. En tiedä missä on, mutta kurkataks tänne? Okei, toi jatkuu tonne noin. Mites tonne pääsee? Okei, nyt se on täällä. Nyt se on täällä. Oo. Mä en tiedä missä se on, mutta mä en ehkä halua katsoa taakseni. Se on tuolla, se oli tuossa sivussa. Hei, täällä on, täällä on. Kaikki on mennyt tänne. Okei, tää on ehkä huono paikka avata tätä chestiä. Ehkä mä paitan nyt kiinni. Mä meinasin, että mä katon, että saaks mä avattu, mutta tää on täällä. Okei, nyt mä yritän. Nyt mä pääsin taas tähän. Voisiko nyt selviytyä? Katotaan. Pitäisikö mun hyppää tästä pois? Ehkä mä yritän olla tässä. Noniin. Nyt tähän jäi toinen, niin ei oo väliä. Ei, ei, ei! Oh no no! Okei, okay, hei mä selvisin, yes. Okei, okay, nyt mä voisin käydä vihdoin ja viimein avaamassa tän mun chestin. Katotaan, sesam aukene. Mä saan taas avattu tän. Mitä mä täältä saan? Mikä toi on? Lasipurkki. Okei, okay. Light jar. Okei, okay, otetaan käyttöön heti tosta. Joku valopullo. Tai tämmönen niin kuin purkki. Tästä lähtee jotain tämmösiä palikoita. Mitä ihmettä nää on? Tää on valopalikoit. Mikä täällä on? Katotaan. Joo, okei. Okay. Tän voi avaa tän korkin. Tossa noin näkyy. Tää on aika siisti. Kiva, että mä keskityn olennaiseen, eli tähän mun valopurkkiin. Mä edes katso, mikä täällä on. Ai, siellä on rake! Rake on menossa siellä. Tästä voi laittaa rakelle jotain. Mä en tiedä, onks nää niinku syötäviä. Tuskin nää on. Mä menen vähän lähemmäksi. Okei, toi tekee hakkelusta, toi rake. Mä menen tänne. Mä menen tänne hissin luokse. Tuleeks nyt se tulee tänne? Nyt se tulee tänne. Ei tukkaa. Joo, toi näyttää tosi hyvältä. Mä availen tätä purkkiä täällä näin. Tää on mun tuki ja turva. Okei, no ei jää nyt tonne. Mut mä selvisin. Tää onkin itse asiassa varmaan sopiva kohta rupee lopettelemaan tätä pelailua tähän näin. Ja me nähdään tietenkin seuraavien videoiden parissa. Muista tulla silloin mukaan. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja kiitos kun katsoit tän. Ja jos tykkäsit, laita ihmeessä peukut pystyyn ja käy tilaa kanava. Me nähdään taas. Moi moi!